Ei aiko musta mainostaa, että sua raipostuttaa, jos sä et oo kaivossa. 6. huhtikuuta, sä oot täällä mieluun Mikko Kuussa, sun vaimoskaa tai jotain vastaavaa. Mut täällä on Santeri ja sitäkin parempi herra, enemmän kuin kerran tulee jokaisen meidänkin serva. On meidän kanssa, joten täällä voi räppätä, voi olla iloinen ja vaikka tanssaa. Sä tuut tänne kaivolle vaikka Hansaasta, tai Tanskasta, tai Ranskasta, joten tuu tänne kasvaa. Aha. Kaivosta kajahtaa! Kaivosta kajahtaa! Jee! Yeah.